Ideologia on myrkkyä sylkevä nilviäinen. Jos se hyökkää silmillesi, sinusta tulee sokea. Legenda se on kyllä, mutta vain nilviäiselle, ei ideologialle. Ideologia on välitettyä tietoa, eturivitietoa. Vain harvoille tarkoitettua tietoa, joka väittää sisältävänsä kaiken ja toteuttavansa suurten joukkojen intohimot kokonaisuudessaan. Joskus ideologia vaikuttaa toimivan, mutta kyseessä on illuusio. Lähtevä juna ei ole sinun junasi, se on viereinen juna. Ideologia on valheellinen jopa voittaessaan. Se yhdistää totuuden valtaan. Kaikki tapahtuva pelkistetään siihen. Ja kun kokemus kamppailusta saa sen suunniltaan, ideologia kuvaa nämä kamppailut virheiden ja katastrofien sarjaksi.